Hetki saaristossa on tietenkin saarella. Tällä kertaa ollaan 2 kerran saarella, Turun edustalla ja Harjattulan alueella. Mahtava alue. Täällä on vihreyttä, vehreyttä. Tässä vieressä on golfkenttä. Mitä sä sanoisit semmoisena yleisesti Harjattulasta? Mikä tässä on parasta? Mä jotenkin kyllä itse koen sen niin, että Harjattula on vähän semmoinen Turun tai oikeastaan melkein varsinais-Suomen semmoinen rantaparatiisi. Siellä tietysti on sauna, siellä on uimaranta, pieni kahvila ja elämää, että on keikkoja. Meillä on juhannuksena esimerkiksi oma juhannusfestivaali, nyt on ollut parina vuotena. Rantakahvilan kautta pystyy vuokraamaan suppilautoja, kajakkeja ja muuta, että sä voit lähteä niiden kanssa tuohon lähelle merelle vähän katselemaan, mitä sieltä löytyy. Ja frisbee-golfkenttää on ja padelia pääsee pelaamaan tuohon lähelle. Ja meillä on itse asiassa 2 saunaa, eli meillä on toi rantasauna Jellona ja sitten meillä on tuossa kartanossa vielä pienempi sauna. Saunaa voi oikeastaan rannasta vuokrata vaikka ihan yritystapahtumiinkin. Meiltä voi tilata ruuat ja muut vastaavat sinne. Että tietenkin Harjattulan alueella täällä onnistuu muutenkin kokoukset, täällä onnistuu juhlat. Joo. Täällä on varmasti läpi kesän häitä. Meillä on oma catering täällä, että meillä on hyvät kokit täällä, ketä tekee hyvät ruuat ja ollaan saatu tosi hyvä palaute niistä. Häitähän meillä on oikeastaan joka viikonloppu, että se on aika harvinainen viikonloppu, milloin meillä ei ole häitä. Se rantakahvila, sillähän on ihan oma nimi, se on Juho Kusti. Kyllä. Ja se on syystä. Tämä on Paasikivi-opiston omistuksessa on koko paikka. Ja sitten taas kun Juho Kusti Paasikivi on joskus vieraillut täällä ja on esimerkiksi ollut silloin, kun tämä nykyinen kahvila on ollut vielä vanha sauna, niin sitten silloinen toimitusjohtaja sai tämmöisen idean, että mehän laitamme tänne kesäkahvilan ja sitten perinteitä kunnioittain oli niin, että se nimettiin Juho Kustiksi. Joo, meillä on silleen, että meillä on joka perjantai kesäisin kesäkuusta alkaen sinne elokuun alkuun asti, niin joka perjantai meillä on keikka perjantai. Ja meillä on siellä silleen, että meillä on 2 artistia joka ilta ja kotimaisia tämmöisiä, on iskelmää ja sitten on tietysti vähän nuoremmille, on regeetä, on räppiä. Majoitusta on olemassa. Joo, majoitusta on sitä olemassa. on siellä kartanossa ja sitä on tietyissä mökeissä. Pizzat löytyy. Kyllä, meillä on tosiaan Allin pizzeria sellaisella nimellä, oma pizzeria, missä paistetaan oikein tämmöisellä kiviuunilla. Ne paistetaan vielä niin ja ne kaikki tehdään se sitten meillä. Pääseekö Harjattulaan julkisilla? Kyllä pääsee. Tänne voi tulla ihan omalla autolla, tän pääsee ihan veneelläkin, jos haluaa. Meillä on sitten tuolla kumminkin laiturit, mihin pääsee omalla venellä. Ja sitten vielä se paras puoli, että jos nyt miettii turkulaisia tai vaikka niin, että jos sä tuut ulkopaikkakunnalta Turkuun vaikka lomaille, niin sä voit ottaa paikallisbussin ja tulla sen kanssa. Paikallisbussi tulee ihan suoraan tähän meidän eteen ja sillä pääset kyllä sitten taas takaisin keskustaankin.